Tervetuloa harjoituksen pariin. Tässä harjoituksessa tutustumme mielikuvituksen voimaan. Harjoituksen tavoitteena on avata ajattelua ja löytää uusia näkökulmia. Ota siis mukava asento, niin aloitetaan. Tarvitset tähän harjoitukseen kynän ja paperia. Kynä voi olla lyijykynä, kuulakärykkikynä tai tussi. Mikä tahansa kynä käy. Sama pätee paperiin. Voit vaikka käyttää vanhaa kirjekuorta tai kopiointipaperia. Vaikka tässä tehtävässä piirretään, haluan muistuttaa, että tämä ei ole kuitenkaan tehtävä, jossa mitataan piirtämisen taitoa, vaan tarkastellaan ideoiden hahmottamista ja muotojen löytämistä. Annan sinulle seuraavaksi minuutin aikaa piirtää seuraavanlaisia asioita. Sanon, kun aika alkaa. Sinun tehtäväsi on piirtää niin monta lintua, kun mieleesi pälkähtää. Ne voivat olla suuria, pieniä, ihan mielikuvituksellisia tai aivan oikeita lintuja. Älä kuitenkaan mieti anatomiaa tai mittasuhteita. Piirrä vaan, mitä mieleesi tulee. Aika alkaa nyt. Hienoa! Nyt olet saanut paperille yhden tai useamman linnun. Tarkastele niitä hetki. Katso muotoa, kokoa, variaatiota ja pohdi, oliko tehtävä sinusta helppo vai vaikea. Aloitamme nyt tehtävän toisen vaiheen. Käännä paperi ympäri tai ota uusi paperi. Sijoita kynäsi keskelle paperia. Älä nosta kynää paperista tämän tehtävän aikana. Aloitetaan. Lähde viemään kynää paperia pitkin. Tee suuria kaaroksia, pieniä mutkia. Anna kynän liukua paperilla edestakaisin rauhallisin liikkein. Pyri täyttämään koko paperi. Älä piirrä mitään tiettyä muotoa tai pyri mihinkään tiettyyn lopputulokseen. Anna kynän viedä. Kun paperisi on täynnä, pysäytä liike. Tarkastele paperille syntyneitä viivoja. Mitä näet? Näetkö jotain muuta kuin pelkät viivat? Viivojen väliin on syntynyt muotoja. Sinun tehtäväsi on nyt löytää lintuja näistä muodoista. Etsi ehkä ensin siipi tai nokka. Piirrät silmän tai lisät jalat. Etsi niin monta lintua kuin löydät. Mitä havaintoja teet? Ovatko linnut samanlaisia vai erilaisia kuin ne,
mitkä piirsit ensin? Millä tavalla ne poikkeavat toisistaan? Olisitko osannut piirtää samanlaista lintua kuin minkä löysit viivasotkusta? Kiitä itseäsi siitä, että annoit tilaa luovuudelle ja teit tämän harjoituksen.